Niin. Tiedätkö, kuinka paljon digiosaamisella tai sen osaamattomuudella on vaikutusta työhyvinvointiin? Juu, ihan varmasti on vaikutusta työhyvinvointiin ja myös tuottavuuteen totta kai. Digiosaaminen on ihan keskeisiä yrityksen kilpailukykyjä, että pysyttäisiin mukana kilpailussa. No, me ollaan tässä LogDigis-hankkeessa lähdetty perehtymään näihin digikehittämisen ja osaamisen haasteisiin nimenomaan pienemmissä yrityksissä. Me ollaan ideoitu ja laaditaan tällaisia digikehittämisen ja työhyvinvoinnin suunnitelmia ja sitten meillä on vertaistapaamisia, jossa me saadaan hyviä knoppeja yrityksiltä. Sitten meillä on vielä webinaareja osaamisen haasteisiin ja loppujen lopuksi me kerätään kaikki tämä tämmöiseen yhteiseen osaamispakkiin, jota voidaan sitten jakaa muillekin yrityksille. Toi kuulostaa tosi hyvältä. Mutta mitähän meidän hankeyrityksen edustajat on tästä mieltä? No meidän pitää kuulostaa. Miten tämä hanke edistää kehittämistoimintaa teidän yrityksessä? Kyllä se tuo semmoista vertaistukea, pääsee tutustumaan muihin yrityksiin ja sitten kehittää tämän meidän varastointiprosessiin ja koko keräysprosessiin. Saa siihen hyviä ideoita. Joo. Pysytään mukana digikehityksessä. Me autamme.